Mä tulin kerää tänään nokkosen siemeniä. Tää on ilmeisesti uros. Se tekee tommosen paljon harvemman ja sit ne ei niinku roiku. Kun taas tässä sivummalla on käsittääkseni naaras ja siinä nää niinku roikkuu ihan ja on tollain paljon enemmän. Ja mulla ei oo nyt edes noita hanskoja. Mä oon kuullut, että nokkosen pistot tekee ihan niinku hyvää, että niillä on jotain terveysvaikutuksiakin. Ei nyt mennä siihen sen enempää. Mä kerään näitä siemeniä, koska ne on terveellisiä ja varsinkin vähän iäkkäämmille miehille tekee hyvää. Mä oikeastaan eilen ekaa kertaa kävin keräämässä. Ja pistääkö sä tällainen? Mä oon kuullut tosiaan, nämä pistot tekee hyvää. Koitetaan oikein, kun ottaa nokkosesta kiinni, se ei juurikaan pistele. Ja nyt kyllä ihan vähän pistelee, pakko myöntää, mut ei pahasti. Ehkä se on kans, että vähän kun on vanhempi toi nokkonen, niin se ei enää samalla tavalla piste. Mä jatkan keräämistä.